Kiitos. Jatketaan vielä kohta sinun kanssakin myös, mutta annetaan muillekin puheenvuoro tässä välissä. Tosiaan seuraavana Laila Kohonen, ja tässä en alkujaan tiennyt, kun kyseltiin näitä vieraita tänne, että sattumoisiin saatutte olemaan samasta paikkakunnalta. Eli Laila Kohonen on ollut Tammalassa opettajana ja myös Annukan opettajana samassa koulussa ainakin. Ja tosiaankin Laila on jäänyt eläkkeellekin jo ja mahdollisuus kirjoittaa nyt niin paljon kuin ehtii, mutta yli 30 vuotta sitten ilmestyi ensimmäinen nuorten kirja. Ja sen jälkeen on tullut 18 lasten ja nuorten kirjaa, niin huikeaa vauhtia. Miten sä alun perin aloit kirjoittamaan? No oikeastaan mä olin 8-vuotias, kun mä päätin, että mä joskus kirjoitan. Ja silloinkin mä päätin, että mä kirjoitan semmoisille niin varhaisnuorille. Ja silloin mä päätin, että että mä haluan kirjoittaa jotakin semmoista, että siinä on, en mä tiedä, onko minussa sitten niin opettajan luonne ollut 8-vuotiaana, että mä halusin tänne oppia jotakin siitä kirjasta. Mä päätin, että mä kirjoitan muurahaisista. Mutta mä en ole kirjoittanut koskaan muurahaisista. Mutta sen mä 8-vuotiaana päätin. Sitten mä aloitin kirjoittamisen, mutta sitten tuli se vaihe, että mun täytyy päättää, että haluanko mä kirjoittaa vai menenkö mä naimisiin. Ja sitten mä menin naimisiin. Ja sitten mä sain 3 lasta. Ja sitten kun se nuorin oli, ekaluokalle meni kouluun, ja silloin oli jo sitten niin paljon kavereita, että mä en ollut enää sillä tavalla kiinni niissä lapsissa, niin oli satukilpailu. Ja mä osallistuin siihen, ja siinä otettiin sitten 10 parasta otettiin koulutettavaksi. Meillä oli niin sanotut Naantali-seminaarit. Ja sitten yhden kerran, kun mä olin siellä, niin se, joka meillä oli ohjaajana, niin se sanoi mulle, että mun pitäisi ruveta kirjoittaa tosissaan. Sitten mä tulin kotiin ja kutuin koko perheeni eteeni ja sanoin, että saanko mä ruveta kirjoittaa tosissani. Ja ne onnettomat antoi luvan. Ne ei tienneet, mitä se tarkoitti. Se tarkoitti sitä, että mä olin päivän töissä ja sitten mä aloin kirjoittaa. Sitten mä jossakin vaiheessa tein jonkinlaista ruokaa. Jouluaaton mä pidin niin, että mä en kirjoittanut. Mutta mä en ole sellainen kirjoittaja, että mä saisin kerralla sen tekstin tulemaan kunnollista. Mä joudun jauhamaan kerta toisensa jälkeen. Ja se vei niin hirveän paljon aikaa. Mutta onneksi oli semmoisia naapureita ja niiden tyttöjen parhaiten kaverien äidit sellaisia, että ettei ne jäänyt niin kuin ihan kokonaan äidin seuraa vaille. Enpä mä, vastasinko mä jo siihen kysymykseen? No. Tosiaan sinäkin olet kirjoittanut monenlaisia ja joissain mennään kauas esihistoriallisiin aikaan, toisessa ollaan tässä päivässä ja siitä väliltä monia 1800-luvun, 1900-luvun tapahtumista kirjoitettu paljon. Nimessä just tällaisia historiallisia romaaneita. Mistä ne ideat sitten tulee niihin kirjoihin ja teetkö sinä paljon sellaista taustatyötä, että kuitenkin tässä on sellaisia historiallisia faktoja näissä kirjoissa? Oikeastaan se oli se ensimmäinen kirja, minkä mä kirjoitin, se oli Ystävämme Epesetä kummitus. Ja sen mä suunnittelin silloin, kun mä tulin sieltä Naantalin seminaarista niin bussimatkalla Turusta niin Forssaan. Siinä syntyi siis se juoni. Mutta siinä oli taiteilija Westerholm, jonka takia mä juin etsimään kirjastosta tietoa.
Ja mä huomasin, että se tiedon hakeminen oli niin kivaa. Niin sitten seuraavaa kirjaa mä kirjoitin noista se oli noita, tai siis siinä oli semmoinen, mun mies tuli siis Räisävässä oli ollut semmoinen Mari-niminen noita, joka oli auttanut ihmisiä. Ja kun mun mies oli kertonut siitä, niin sitten mä rupesin etsiä kaikkea tämmöistä tietoa. Ja siinä törmäsin sitten taas johonkin muuhun historiallisen juttuun, joka aiheutti sen, että mä taas innostuin siitä. Sitten mä menin Hämeenlinnassa kesäyliopistoon opiskelemaan historiaa. Ja viimeistä kirjaa varten mä kävin harrastelija-arkeologian kurssin. Ja siis kaikista parasta niistä historiallisista kirjojen kirjoittamisessa on just siis se, kun joutuu ottamaan niitä historiallisia juttuja esille ja kun joutuu paneutumaan niihin, niin se historia tulee niin toisella tavalla lähelle. Se on niin jännä, että kun mä muistan jossakin kirjassa, minulla oli kauhean työ saada selville, että minkälainen liesi oli Länsi-Suomessa, kun se oli erilainen kuin Itä-Suomessa. Ja siis jotakin pikkuasioita joutui tarkistamaan, mitä kanssa ei muuten joudu tekemisiin, minkä varmasti säkin tiedät. Mä innostun aina puhumaan. Tosi kalvialaisuus. Tosiaankin niissä on todella paljonkin sellaista. Itse luin juuri tämän Kumisavan kiven arvoituksen, missä mennään tällaiselle kivikaudelle. Ja siellä kuvataan ilmeisesti tammelalaista paikkakuntaa, mitä on ollut Tammelassa silloin kivikaudella. Ja siellä paljonkin tulee tällaista ristiriitaa siihen, että sinne eräs poika nykyajasta joutuu tällaiseen vanhaan aikaan ja sitten mietitään sitä, että mitä nykyaikana vaan soitettaisiin kaverille, että tulkaa pelastamaan mut täältä. Mutta miten siellä vanhassa ajassa joutuuko kävelee kilometrejä ennen kuin tulee jotain naapureita vastaan sieltä. Ja, no tosiaankin näissä nuoret on päähenkilöitä, niin onko siitä ollut hyötyä, että on ollut koulussa töissä ja nähnyt sitä nuorten arkea, että kuinka paljon sä käytät siinä sellaista todellisia tapahtumia, mitä on siellä koulussa sattunut, tai jotain todellisia nuorten kommelluksia? Yksi syy tuo kivikautisen kirja oli se, siis mä en käsitä minkä takia mä rupesin, mulla oli joko ekaluokkalaisia tai tokaluokkalaisia, että ne oli siis ihan pieniä. Ja jostakin oudosta syystä mä rupesin kertomaan niille kivikaudesta. Ne muuten kuuntelivat siitä kyllä innolla ja sitten kun ne oli lähdössä välitunnille, niin yksi tuli kysymään multa, että eliks opettaja silloin. Koskaan voi jo niin vanhaksi luutunut silloin. Niin joka tapauksessa niin yksi niistä sanoi, että kyllä ne oli tyhmiä kivikaudella. Ja sitten mä halusin selittää, että ne ei ollut tyhmiä kivikaudella. Että ennen aikaa ihmisten täytyy selvitä niin monesta asiasta, mikä nykyisin mennään kauppaan ja ostetaan. Okay. Sano sitten, jos mä en vastaa siihen, mihin sä kysyit. Tosiaan nykyään on ehkä uudemmilla kirjailijoilla vähän helpompaa saada tätä palautetta suoraan. Ollaan Facebookissa ja pitkin, missä voi ihan suoraan jutella kirjailijan kanssa. Niin saatko sinä vielä palautetta näistä kirjoistasi ja minkälaista palautetta se on? Silloin siihen aikaan, kun mä olin koulussa töissä, niin silloin mä sain. Kaikista paras palaute oli mulla se, että mulla oli lukihäiriöinen poika, joka se ei mennyt millään saada siitä tekstistä selvää. Ja sitten mä kirjoitin kirjan Hakkapeitan poika ja mä kysyin siltä pojalta, että saanko mä ottaa sinut malliksi tähän. Ja mä kuvailin sen pojan niin, että kun kuvittaja oli kuvittanut sen kirjan,
Niin sen pojan vanhemmat tuli kysymään multa, että oliko mä lähettänyt valokuvan siitä pojasta. Se pojalla oli mahdottoman hyvä mielikuvitus. Se puhui, miten Pyhäjärvessä, niin kun hän ui, niin Haikala oli ollut ja siellä oli, mä en muista mitä kaikkia petoeläimiä. Mutta ei siinä kirjassa näitä petoeläimiä ollut, mutta joka tapauksessa joulun jälkeen, kun mä luettiin tätä poikaa, se lukikin ihan hyvin. Ja mä kysyin, että miten sä oot oppinut näin? Niin se sanoi, että hän saa joululahjaksen Nakkapelitan pojan. Ja täytyyhän hänen lukea se, kun siinä oli kerran hän. Ja niin se oppi. Et se oli kyllä paras palaute, mitä mä oon eläissäni saanut. Ai jaa. Päästään kuulemaan pieni pätkä tästä viimeisimmästä kirjasta. Joo, kiitos. Jos se täällä on mulla. Jos mä otan tosta tää on siis ai niin. No joo, jos sä pidät. Tuolla Tammelassa, siellä missä on leirintäalue, niin siinä on ollut aikoinaan Kivikautinen kylä. Ja nämä on siis koululaiset, jotka olivat retkellä. Ja opettaja kertoi, että tässä on ollut Kivikautinen kylä. Ja sitten ne siirtyi siitä, se poika löytää sieltä semmoisen omituisen kivenpötkäleen, jonka se pistää taskuunsa. Ja opettaja sanoi, että jos löydetään koskaan mitään semmoista menneeseen aikaan liittyvää, niin se täytyy tuoda sitten arkeologien tutkittavaksi, mutta tämä pitää itsellään sen kiven. Se jollakin tavalla kiinnostaa sitä kovasti. Ja sen jälkeen ne on vietty Letkulle katsomaan, siellä on se kivi, missä on niitä kuoppia, semmoinen uhrikivi. Ja sitten ne menee tuonne Letkulla, kun on se siellä harjulla. Sitä toiset sanoo jättiläisen haudaksi. Se on tämmöinen vähän matalampi kuin tämä pöytä, mutta vähän pitempi ja suurin piirtein tämän levyinen. Ja kun siihen lyö, niin sieltä kuuluu onkkoääni. Ja mä paroni Paappunaiselle kerran puhuin siitä ja se sanoi, että semmoisia kiviä on tuolla Virossa ja on tutkittu, että ne olisi olleet ennen semmoisena soittovälineenä jonakin. Tai että niillä oli jotakin merkkiääniä lähetetty. Ja nyt ne on sitten sillä kivellä. Ja opettaja käskee katsella sitä kiveä sitten. Kasperia ei huvittanut. Ne tyypit olivat niin tyhmiä, eivät tienneet, eivätkä osanneet mitään. Ei niillä ollut autoja eikä nettiä, eivätkä ne olleet edes kuulleet avaruusmatkoista. Ekaluokkalaisetkin tiesivät paljon enemmän kuin jotkut kivikauden ihmiset. Kasperin niskassa tuntui taas, kuin joku olisi tuijottanut, ja hän vilkaisi taakseen. Se mies oli tullut perässä. Hullu tyyppi. Tässä on nimittäin semmoinen muinainen velho, joka liikkuu. Ei ollut ehtinyt edes vaihtaa pois saunakaapua, vaan seisoi tuolla pitkät helmat tuulessa liehuen ja tuijotti. Jos tyyppi kerran tiesi, että Kasperin taskussa oli kivi, niin miksei se mennyt sanomaan sitä Rekulle? Ne ihmiset, jotka ovat täällä eläneet, ovat voineet olla meidän esi-isiämme, Rekku paasasi. Teistä jonkun esi-isä on saattanut seistä tällä samalla paikalla kauan sitten ja lyödä sauvalla tätä kiveä. Rekku otti maasta kepakon ja näytti. Kivestä lähti outo kumea ääni. Kasperi värähti. Ääni tunkeutui jonnekin pään sisään ja hän astui vaistomaisesti lähemmäs kiveä. Pysypä siellä muiden joukossa, Rekku sanoi. Vai oliko sinulla jotain kysyttävää? Esi-isiä mukaan, Kasperi murahti. Mulla ei ainakaan ollut mitään esi-isiä vielä silloin. Rekkua hymyilitti. Mistä luulet tänne ilmestyneisi? Kyllä meidän jokaisen Kasperinkin takana on katkeamaton ketju. Aivan ensimmäiseen ihmisapinaan saakka ja siitäkin kauemmas. Kasperista sen näkee, sillä on vieläkin höröttävät apinankorvat. Osku tokaisi ja hörppi taas vettä pullostaan. Jotkut alkoivat nauraa.
Olepa kunnolla, Oskari, Rekku sanoi ja lähti kävelemään kohti bussia. Siirrytään seuraavaan paikkaan. Kiukku kihisi Kasperissa. Ei kuulunut kenellekään kaikkein vähiten Oskulle, millaiset hänen korvansa olivat. Isällä oli samanlaiset ja ne kuuluivat sukuun, niin oli isä sanonut. Koko suvun puolesta Kasperi potkaisi Oskua sääreen ja tämä kosti tyhjentämällä vesipullossa Kasperin päähän. Mä en tiedä, eikö tämä jo niitä? Se on sitten syynä sitten siihen, että Kasper jää siihen kiven luokse ja kokeilee sitä kiven ääntä ja niin se joutuu sitten sinne kivikauten aikaan. Voitte käydä kokeilemassa onnistukset teiltä. Tosiaan tämä on viimeisin kirja, mikä on ilmestynyt vieläkö on tulossa kirjoja. 18 kirjaa on kyllä huikea määrä jo, mutta mitä on tulossa? Mä ajattelin, kun mä täytin 80, että ihminen voisi oikeastaan 80-vuotiaana jäädä eläkkeelle. Että kyllä se semmoinen ikä on. Mutta mulla tuli kauhean semmoinen. Mä olin kuvitellut, mitä kaikkea mä tekisin, jos mulla olisi aikaa kunnolla. Mutta se kaikki mukava ei ollutkaan niin mukavaa, että se kirjoittaminen tuntui paljon kivemmalta. Ja mä oon kirjoittanut, en mä tiedä tuleeko siitä mitään, mutta mä kirjoitan kyllä, eikä keskeneräisistä asioista. Mä oon huomannut, että niistä ei voi puhua. Mä oon ehkä taikauskon, että jos mä rupean puhumaan, niin silloin se ei onnistu. Se täytyy pitää siellä sisuksissa. Kiitoksia.